Jesse! Mikä tää päiväys tässä maidossa on meinaa? Tää vähän jotenkin maistuu oudolta. Vaginal Divers! Woo! Niin se laktoositon maito. Mä laitoin sinne Zyklon B:tä. Sä laitat mitä meidän maitoa? Sanoiko se just Zyklon B? Jep. Niin sä laitoit Zyklon B:tä meidän maitoon. Aika hapokasta! Oho! Sain jeputetuksi tultua! Mut hei Daniel, mun pitää lähteä takas Kuopioon. Oli kiva kesä! Nähdään taas!